On se auki, hyvä. Vähän pelotti jo. Taaska. Heitellään tätä. Olen viime vuonna samaisella perholla täällä heittelemässä. Onkohan se marraskuuta. Tuli muutamat ihan hyvät ahvenet. Heittelin taisi olla vaan pääsääntöisesti dropshotilla, mitä mä silloin heittelin. Nyt oli ahve. Hei, kato heti. Heti ahve. Ihan hyvä kokonen vielä. Valkoinen. Aika tosta rannan tuntumasta nappas. Siellä on suussa. Näyttää toimiva edelleen vuosi myöhemminkin. Mä en taida tänään ottaa kaloja, paitsi pikkusia jos tulee, niin niitä vois, mutta päästään nää vähän isommat takaisin. Sen verran pieni lampi, että tää äkkiä tyhjenee sit kyllä hyvän kokoisista ahvenista, jos niitä alkaa täältä liikaa poistamaan. Noniin. Tälleen joulukuussakin ahvenia pystyy ihan hyvin näköjään kalastaa täältä lammilta vielä. Tää on tää mun kela hajoamassa kyllä nyt niin pahasti, että ei enää pidä Mä en tiedä mitä tossa tapahtui, mutta kelahan se antoi periksi. Vähän pienempi yksilö. Tämmösiä täältä pitäisi ottaa pois. Kyllä vähän päässyt sataa tuohon linssiinkin. Sekin tuli tosta ihan rannan tuntumasta. Jotenkin tää mekanismi täältä nyt lukittaa ton, ettei se lähde toiseen suuntaan tuo kela pyörimään, niin se on nyt jotenkin antanut periksi. Tässä varmaan avata toi. Tehdään joku huolto. Taas sieltä. Mitähän on tuossa nenä edessä? No nyt se on jossain puurungossa kiinni. Aha.
Kokeillaan vapauttaa. Joo, sinne jotenkin puuhun nyt tintattu hyvin kiinni. Ei varmaan tuu sieltä kyllä muuta kuin väkivalloin. Ei anta periksi. Ois lumpeen juurissa. Semmonen. Päivän isoin. Siellä on ihan kärjeski. Koitapa pistää paremmaksi. Lumpeen juurakko. Kun tämmönen iso käpyt. Perho vielä ehjä. No niin, hyvä. Kaveri sai täältä päin kanssa semmosen 250 se. Mennään vähän tutkimaan tänne päin kanssa. Vai sä valkoiseen kanssa? Joo. Tuntuu, että se varmaan näkyy vähän paremmin niille tuolla noin. Oli hyvä kokoinen. Tää on täällä isoin mitä mä oon täältä saanut. Joo. Joo, ei pidä vaan ottaa pois niitä täältä kun... Hyvinhän niistä isoja täällä. Niin, mutta kun rupeat poistamaan niitä, niin Niin, no äkkiähän ne pienenee. pitäisi ottaa nuo pikkuset ekaksi. Ei kyllä nyt varmaan, siis on täällä varmaan, jos ton kokoista löytyy ja tulee noin paljon, niin kyllä niitä varmaan on täällä joitakin kymmeniä ja voi olla 100 tommosta saman kokosta. Oli hauska, mä heitin sen tohon noin. Oli vaan tossa vedessä. Tälle pikkusen vaan niinku. Joo, ei ne paljon tappele vasta. Isokin. Ai niin sä laitat sen mopi? Joo. Joo, mulla on kans tossa. Täytyy... No niin, nyt tuppas. Ei oo ihan niin tämmönen vähän pienempi. No tämä jaksaa potkia nyt tässä. Pääsetään me tuut takaisin. Ehkä me otetaan tää pois. Hauskoja nää värivariaatiot mitä täällä on näistä ahvista. Pienempää otan mielelläni täältä. Tää vaan paistaa kokonaisena, ei jaksa alkaa Niin. fileoimaan. Vois kokeilla sitä uunikalaakin tehdä, tai purkkikalaa. Mä en tiedä onko ne tää penkkojen alla nää. Tää otti vähän tosta, ei ihan tosta niinku, varmaan on. Yllättävän hyvin tulee tälle ihan, ei tarvii mitään vippaskonsteja, noita dropshotteja tai tommosia. Ihan perinteisellä. On syönti päällä kaloilla selkeästi. Nyt on... Mikäs? Ei joku Oi että, irtos. Oli vähän parempi jo. Oli ja se oli aika pirteä. En mä saanut sitä vedettyä sieltä ylös edes suoraan tällä kevyellä vavalla, mutta... Toi oli tommonen 3... Voisiko olla 3,5 niinku 3-5 senttinen. Sieltä on muuten tullut nyt kaikki noi ahvenet. Sieltä mä sen... Mä tulin tähän sun spotille heti. Se oli ihan hyvä tälli.
Vitsi ei vaan pysynyt. Se jäi tohon penkkaan nyt Tää on niin spagetti tää kevyempi vapa, että tälle ei voi kiskoa nyt. Puheen ollen, niin nää se on. Ai niin, toi sun vapa. Monta, 20 vuotta vanha? 30. 30 vuotta vanha. No, hyvin toimi. Tää on tuhoutumaton. Vitsi, tää on jäänyt niin monta kertaa oven väliin. Onko se lasikuitu? On. Joo. Sen takia tää on hyvä. Ai vitsi. Mä olisin voinut ottaa sen kyllä näytille ihan mielelläni ton Körmylän. Rannan suuntaisesti tuolta johonkin uppotukkiin tintataan se kiinni. Voi vitsi. Vieläkin harmittaa se äsken. Nyt pitäisi äkkiä saada kyllä joku paikkaava kala tohon. Kerätään muutama talteen taas. Vielä on päivää jäljellä. Tää on sen näköistä, että tohon kun menee kävelemään, niin uppoo kyllä. Aivan trampoliini. Kelas tästä. Mikäs se oli? Ei tuntunut kasvilta, mutta en ikinä tiedä. No siitä seuras pikkuahven perässä. Ihan rannasta otti. Täällä varmaan aika monen parvi seurailee perässä. Ja semmonen. Tässä on hyvä kohta. Joo, ensimmäiset joulukuun
avovesikausi ahvenet tänään tullut. Onpahan tämäkin koettu. Viime viikolla kun käytiin, niin tää oli vielä pikkusen jäässä. Kun oli noita pakkasia ollut tuossa, niin se oli ehtinyt jäätyä umpeen. Ei päässyt tänne heittelemään, mutta nyt viikkoa myöhemmin niin oli vähän parempi onni. Katsotaan kauan tässä pystyy heittelemään vielä. Ainakin säätiedotuksen mukaan pitäisi olla nyt lämmintä vielä seuraava viikko puolitoista. Kun ettei mene pakkasille, niin pitääkö tässä lähteä takaisin tonne missä aloitettiin? Eihän täältä tuu kaloja. Onkohan taas jossain lumpeen juuressa kiinni? Jaha. Joo, täällä ne kalat näköjään on. Sehän on muuten ihan hyvän kokoinen. Ai hauki, no niin ilman kos. Tommonen. Tämä nyt, että kaikki ne hauet mitä mä oon nähnyt, niin ne on tommosia ihan pikkusia ollut. Onko muuta piikkoja? On mulla tossa semmoset tommoset löytyy. Thanks. Alkaa selkeästi tulee vähän hämärtymään toinen. Ei tää, se voi olla, että ne ahvenet vähän rauhoittu nyt, kun ei täältä tuu tärppejä enää. Ahvenet rauhoittuu ja hauet aktivoituu. Niin, kohta se tulee varmaan multakin lähtee tää. Lähtee perho parempiin suihin. Tää sadehan on yltynyt ihan. Ehkä me lähdetään tällaisiin mun autolle. Ai niin, mullahan on sadehuppukin vielä. Tää kela hajoamassa. Tai sieltä on mennyt joku. Täällä on tää vipu, mistä voi kääntää, että pyöriikö niinku takaisinpäin. Niin tää kun vetää jarruun vasten, niin se rupeekin yhtäkkiä pyörimään sinne väärään suuntaan, vaikka se vipu ei oo siinä asennossa. Täytyy vissiin avaa ja katsoa, että mikä siellä on. Shimano. 70 kela on tää nyt pari vuotta kalastettu, mutta no, ne vaan seurailee siellä nyt. Oho. Tästäkö se tuli se sun eka? Joo.
Ei se ainakaan hirveän pitkälle. Mä oon heitellyt siitä yli. Kelaillut silleen ihan normaalisti. Nyt kun pääsin sanomaan, niin sulla on kohta kiinni siellä. Hei, mitäs se? Ahven. Kela on niin surkea. Tää rupes... Siis tämmönen ahven kun rupes vetämään, niin tää vaan antaa periksi tää. Mitä ihme... No niin, sinne tippu vielä. Saadaanko? Ai. Pikku sintti pois sieltä. On kyllä kaikki vähän eri värisiä. Täällä on tämmönen tosi tämmöset sinertävä hopeiset, toi vähän vaalea jopa toi. Ai. Ainakin tuntuu, että oli suussa, mutta ei nyt ihan mene vannomaan. Voisi olla jotain kasvustoa. Ei ikinä tiedä. No jäi jotain odotettavaa vielä ensi kerroille. Tärkeintähän on sitten tietää, että löytyy ton kokoisia ahvenia. Ja voi olla vielä isompiakin. Tässä varmaan vaan kasvattaa vähän vieheen koko, jos haluaa kohdentaa niitä isompia. Syö ne. Ja siis tietyn vuoden aikaa voi olla parempikin, että on pikkusta, mutta esimerkiksi jos kesällä tulisi tänne näin, niin saisi varmaan olla aika isoakin. Ja Joo, siis tähän on lottopätäänkin. Tappenia. juu, kyllä. Tämähän on melkein puolet se tappenin tuo. Kunhan yhden koukkuhaaran saa suuhun, niin se riittää. No joo. Alkaako olla vähän märkä? Tää ihan varmaan kuule piruttaan kokeilla sitä purkkiahventakin. Mä ajattelin, että vois ehkä savustaa nää ekaksi silleen, että niillä on, että on mä otan niinku pää ja suomut pois ja jätän ton nahan siihen. Sitten savustuspönttöön ja sit sen jälkeen uuniin, lasipurkkiin ja vähän jotain marinaadia sinne mukaan. Niin